No niin, moi YouTube-kansa. Täällä on Pate. Ja mä ajattelin nyt aloittaa pitkästä aikaa Minecraftin pelaamisen uudestaan. Tai siis videoiden tekemisen Minecraftista. Ja, joo. Eikö mullakin hieno työpöytä? Joo. Eli tosta aloitetaan uusi maailma. Ja mä sit jauhan purkkaa, älkää välittäkö siitä, että jos se kuuluu nauhalle tai kuvaamisen aikana. Joo. Laitetaan nimi sille. Ottakaa hetki. No niin, takaisin. Pientä puhelimen kauttaista häirintää. Joo. Mikä laitetaan nimeksi? En mä tiedä. Ehdottakaa te. Toi käy nyt vaikka noin aluksi, niin jos te lähette jotain kommenttia, niin mä voin sit laittaa sen nimeksi. Noin, eiköhän se oo siinä. Joten aloitetaan nyt talon rakentamisella. Elikkä mä katsoin nyt, kun Bandicami vittuilee mulla, ja se ei anna mun tehdä kuin 10 minuuttisia videoita. Niin katsotaan mitä tässä käy, toivotaan parasta. Laki. Ruokaa, kirveitä. Jos mä tuolla saada toi talo alkuun. No. Joo. Minkälaista taloa te haluatte, että mä rakennan? Toki ehdottelkaa teen sellaisen pienen alkutönnön jonnekin paikkaa. Mä menen kohta kattoo, että oliks tässä joku tonne päällekään katsomassa, että mitä täältä löytyy. Hakataan stäkki tätä puuta, niin rakapuuta. Niin siitä saa sit milteipä, tai siitä tulee stäkki. Valmista lankkuu. Ja videoita tulee silloin kun huvittaa tehdä. Ja niitä tulee muutama, ei kun siis 1-2 viikossa. Tai enemmän. Riippuen ihan siitä, miten paljon on menoja. Ja tällaista jännää. Yritän tehdä videoita pari kertaa viikossa. Ja sit mulla olisi jossain vaiheessa tarkoituksena hankkia parempi tietokone. Eli heti kun saadaan tietää, että tuleeko tuolta kesätöitä. Ja näin poispäin. Parruja. Tuliko se mulle tuli? Elikäs. Mitäköhän tässä uudessa Minecraftissa on tässä 1.7.7? Kiintosaa. Täällä on blokki. Joo, en tiedä. Tuuskin täällä uusia blokkeja. Ei mitä haju. Jäädään tähän asumaan. Joo. Tehdään näin. Oliko tässä ympärillä mitään ihmeempiä? Mitä tuolla on? Käydä kattoo. Tai kiintoisalta aluetta.
kukkii, ei näin. Mä vihaan niitä, varsinkin Minecraftissa. Niistä on enemmän hyötyä kuin haittaa. Ei kun siis enemmän haittaa kuin hyötyä. Hei, nyt mä tiedän minne me rakentaa talo. Joo, noin, toisaalta on aika mielenkiintoista. Tonne, vai tonne? En mä osaa päättää. Hei, tuolla on sokeriruokaa. Mennään sinne, vittu. Tuossa on koalia. Vois tulla kattoo jossain vaiheessa nekin. Joo. Ei halukka telkaa tosiaan, että mitä mä voisin rakentaa koskaan. No jaa. Mulla on nyt huono mielikuvitus kaikesta, mitä voisi ehkä keksiäkin. Et se on ihan teidän päätettävissä. Ja ei oo mitään haju, voi olla, että tulee ehkä jossain vaiheessa multiplayeria. Ehkä ei, ehkä joo. Riippuu ihan, että miten tää mun kaveri saa ton koneensa ja ostetun Minecraftin. Noin. Jäädään tähän. Tonne. Hei nyt siellä pelleile. Kato, just sopivasti 2 dörttiä puuttuu ja mulla on just 2 dörttiä. Nää. Aloitetaan nyt vaikka sillä, että laittaa chest. Sitten tosta puulta tehdään crafting table, mikä se nyt sit on. Ja joo, aloitetaan rakentaa taloa tähän ympärille. Tuohon tulee sit ovi. Joo. Onks tää sopiva? Vesa, ainakin aluksi. Joo, sit sitä voi laajentaa tarpeen vaatiessa. Ei, kun tuohon tulee ikkunat. Ehkä jossain maailmassa joskus. Mulla on sit tosi omalaatuisia ja rumia taloja, älkää valittako niistä. Mä en tuu varmaan koskaan oppii rakentaakaan kunnollisia taloja. Mä teen tuosta äkkiä työkaluja. Noin. Hei, kellon haistuunesta mä tulin. En itse asiassa siitäkään enää tiiä. Käydä saakka tuolta vähän kivää. Tonne ei vissiin pääse, joku pääsee.